Deve ter muito terra. Mi dà, mi dà. E me lo è una mita tecnica. E il mio box di volving, sta da se vi dico, mi ero un coi, mi volo. Mi volo, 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 mi Oni, aika sitten kaikki. Mitä? Me saatiin uusi paikka. Dono hoitaa niin kuin mä sanoinkin aina. Se on tänne päin. Mitä sä teet? Mä oon tultiin nopea tervehtiin sua, broi. Hiffats meina, broi. Mä sulle tää on vähän pyytä sun käyttää. Kuuntele, tässä paikka Hiffats. Mä sanoin sulle ei, täällä ei kuvata mitään musavinnu. Missä vaiheessa ei, bro? Mä soitin sulle silloin, sä ite puhuin mun. Venä, sano mulle, että hän tänne spottiin. Mä hänelle siihen. Miksi sä valehtelet, kun vittu ajaa? Täällä, broidi. Me ollaan täällä, Ville. Anna mä hoidan vähän aikaa. Anna mulle 2 sekuntia aikaa, broidi. Puhu sun fendikaan nopea. Mitä vittu noi teki? Ville, vittu, mitä vittu? Mitä vittu fendille, vittu? Ei, mun pomo on tosta mun setäli. Broidi, nopeasti, valla. Nopeasti. Mä otan 1 video vaan, please. 1 video vaan. Ei, boy. 1 video. Ei, boy, ei. 1 video vaan. Varaa. Ei, kuuntele, kuuntele. 1 juttu. Mä haluan sun kanssa 1 juttu. Mä oon tuntunut. Please, pidempä kuin sinä. Mä puhun tuolla. Ai, mitä vittua sä? Malik, please, kuuntele. Sä oot mun paras kaveri. Sä tiedät siitä. Pöllit auto kohta. Älä saa. Älä vittu koske. Kuuntele, please. Mä tarvin nyt tätä sulta. Meidän pitää kuvata mun suunnitelmaa. Se pitää olla valmiin huomenna tai huomenna. Mä en muista, bro. Tää ei ole se hänestä, mistä meillä oli toinen poika. Toi meni pieleen. Mä tarvin tätä yli kaiken nyt. Please, auta nyt. Mä asun säätön. Okei. Se tulee olemaan one take. Mutsin päin kautta. Mä pyydän tätä sulta. Please. Okei, okay, bet. Kiitti. Bet. Vaan rakastus, vaan rakastus. Okei. Okay. 7 mä koodaan te tuutte. Okei. Okay. Äsi. Ei mitään muuta. Äsi. Kiitti. Vittu. Mä näin fiilis oikein sanoa. Joo. Vila, sä muuta koeli. Kiitos. Vila. Se vaan alle. Lapsuudessa. Palaa. Sä osaat arabia, eiks niin? Joo. Sä sanoit, sä osaat arabia. Vila, auta maahan. Mikä on mitään? Kuuluu elämään. Tuu joo. We have just not too much money. Rakhis in Yemen, guys. Okay, okay. I'm fine. I saw it on my YouTube. I'm going to go to the video. Hey, we're one team, we're not going to do this anymore. Yes, Omar. Sama summa. Yes, Omar. Kuuntele, veli. Sä puhut ihan liikaa. Puhu sille arabia sen jälkeen finishaa. Ei meidän puhu, bro. Mikä maana tää? Mä kurdin, ihan onks osa arabia. Herra! Mä sanoin siihen pari arabia sanaa, sanoin hää. Johnny Bash, brother, Johnny Bash. Ei, Kaivar, mitä on sanonut omaa? 30% ota pois, minä maksan 30. Deal. Ai, Pyvi? Voidaan vaan rehellisesti sulle. Tuo ei näytä, sulla on kaikki hyvin. Eli meidän pitää kaikki okei. Kaikki okei. Kaikki on ok. Nyt syöt tolle. Mä nautin. Oli määrä fuck jätä koko ruoka, mennä tuohon. Mulla on se paljon paperi vittu. Ruoka vittu öljystä vittu. Mikä sulla on, Brian? Sun pitäisi olla happy. Kerro mulle, mikä sulla on ongelma. Mä oon vaan vähän väsyttää vallaan. Miten sua väsyttää, jos sulla on ruokaa, koska saat siitä energiaa? Miksi sä vittu käppäät mulle, bro? Sulla ei oo mikään väsymys. Sua vaan itse vituttaa joku asia. Sun pitää kertoa mulle kaikki asiat, mitä sulla on ongelma, jotta mua auttaa. Hiffaat sen. Ei, Adi, mä en tiedä reellisesti. Onks te musavideossa wordti tai mitä? Häh? Mä en oo varma vaan tuossa musavideossa. Mistä sä et oo varma? Musavideo varma. Mä en edes onks mä pakko tehdä toi koko juttu vaan? Sanoit se nyt silloin, kun kaikki on hoidettu. Sä oot stara. Starat pitäis tehdä asiat.
aina loppuun. Hiffaat sä? Kaikki natsaa, bro. Jos sulla on sun musiikkivideo just tekemässä, sulla on paras manageri Suomessa, miksi sä arveli BMTVni? Mä nimittäin olet sä, oot ylpeä, mä oon ylpeä, kaikki vittu olla ylpeä, tajus se Dio. Noni, mennään safka veli. Mä haluan nähdä vähän sitä hymyille, koska jos sä oot hymyille, mitä vittu mä hymyille? Hiffaat sä? Mennään veli, mennään mäkkiin vittu. Young nigga on hood rich now. Olen papa on the car that wow wow. They call you fucking clown. New go my stool at top top now. Young nigga on hood rich now. Olen papa on the car that wow wow. They call you fucking clown. New go my stool at top top now. Tulin into stoppa now. Baby corazón mulle wow. Sanon sille droppa su kama tottele maani ku oisi se fara. Don dara. En ollu Fendi vaan ollu Prada. Young star. Joo, poikki, poikki. Haluatai yks kuvaus mistä otti tossa auto sisään. Ei, ei, mä sanoin teille, ei auto. Venä. Bro, me ei tehdä sille mitään, bro. Mä en tiedä. Älä hae vittu rooli, mä händäsin tän, mä istun. Jengi näkee videon, alkaa nauraa sulle. Miten sä voit istua tossa, etes osa ajaa? Helposti, mä istun siihen, mehän tein. Hei, hoita nopea KPS. Sä tiedät, bro, sä et koskaan voita mun KPS. Mä vittu hiljaa. Young nigga on hood rich now. Olen papa on the car that wow wow. They call you fucking clown. New go my stool at top top now. Young nigga on hood rich now. Olen papa on the car that wow wow. They call you fucking clown. New go my stool at top top now. Tulin into stoppa now. Baby corazón mulle wow. Sanon sille droppa sun kaupan. Joo. Tuntuu, että tässä puuttuu jotain. Miten niinku meillä puuttuu jotain, bro? Tässä on kaikki, mitä tarvii. Velti, tarvitte muijia tänne, bro. Mitä muijia, bro? Me ei tarvita nyt muijia, bro. Tää on broidien biisi. Vela. Mä en oo mukaan aina. Kuuntele, ei, vela se. Mä en tiedä, tuo Dion niin. Kuuntele. No disrespect, mutta tää tarvii vähän siskoja. Rauha. Ei. Vitun hauska. No mitä muut se kelasit, bro? Tootte dead, brother. Ei, vala heikää, bro, BMT. Mitä muut sit? Mä en edes tunne noit. Mitä sä kelasit? Ei vittus, mä oon vika ihminen, kun tulee tuohon autoon. Ei vittus, jättäkää mut tää kajarillua. Mä en nyt tulos tohon. Young nigga on hood rich now. Olen papa on the car that wow wow. They call you fucking clown. New go my stool at top top now. Young nigga on hood rich now. Olen papa on the car that wow wow. They call you fucking clown. New go my stool at top top now. Tulin into stoppa now. Baby corazón mulle wow. Sanon sille droppa sun kama. Tottele maani ku oisi se fara. Don dara. En ollu Fendi vaan ollu Prada. Young stara. Droppa bagi niinku Dolce Gabbana. On top top niinku oisin Godfada. Nyrittää testa mun hermoi. Testaa vaijaan. Drilla ei stressa. Lil bitch pojalle leffa. Harkee rooli ja se tekee vaan ekstra. Growing up sit house frendaa. Koska olet munkaan trendaa. On day one sä et voi munkaan hengaa. On real ones tulee munkaan spendaa. Napa mun braskin bad bitch. Fucking no big life is so mad. Sä slidea sun mun jätkin. Mitä vittu se tuli? Dio! Mennään yhtäkkiä vaan rikki, sä painoit jotain, mä näin! Mitä vittu sä äsken kävi? Vittu kysy Dio, niin mä vittu kysy mitä? Mitä sä teit? Mä en tiiä, sori, mä en tiiä, mä en vaan tiiä, että yhtäkkiä vaan alkoi latailemaan. Ei vittu, mä sanoin sulle, älä vittu koske tuohon. Mä sanoin sulle, mä en koskenut tuohon mitään. Sä kosket, mä näin! Miks te syyttelitte vaan mua? Se on sun syy! Eikö mä oon ainoa, joka oli tossa autossa? Ei, mut sä olit sieltä koski tuohon! Mä just sanoin, mä oon bailoni, mitä en tiedä, mä en tiedä, mitä vittu. Katso, mitä sä nyt teit! Katso, mitä sä nyt teit! Vala, nyt on nyt, toi on sun syy! Joo! Vittu, ei oo niin itse rakas! Kaikki pitää oikees keskittyä vaan tohon! Mä vaan kaikkea pitää aina liittyä tohon! Vittu, vittu! Jumala, niin mä nappaan tän nikun! Äijä, se on niin tollanen, äijä! Kaikki pitää liittyä vittu suun! Kela vähän taaksepäin. Flak. Oi helvetti, mitä vittua. Lännis pääinois, tight baby. Pyrack, mä liikun holleil daily. Yks juttu, mikä muuta mua on feimi. Mielentila vieläkin sama, mielessä on vaan milli. Oon halunnut, et ne ottaa meit tosissaan. Nähnyt pahoja asioit, mitä ei näin uutisissa. Nykyään ne ei näitä love, vaan ne vaan dissaa. En oo niinku mut, sen takia ne mua hiffaa.